Herran nousen urkumassa, urkumassa. Syntin rauka vihdoinkin, kohta saapu loistossansa pyhän kanssa. Kristus ylkäsi. Järjestystä. Ja nyt kun on kerran Herra lähettänyt meidät tähän yhteen, niin ei me tarvitse varmaan arpoa katsota sitä. Ja kukaan ei ole ilman sanoa tänne tullut. Kaikki tuntuu ainakin siltä, että nämä on Jeesuksen lähettämiä. Ja tämä puheenjärjestys, niin en tiedä, millä tavalla me tämä ratkaistaan, että en minä olisi yksin ne mieleen, ja että koska kaikki on sanan kanssa tulleet tänne. Että missä järjestyksessä ne haluaisivat puhua. Itse minä alkoon vain sen verran kerron omalta osaltani. Semmoisen asian, kun Tuomajärvellä on semmoinen
Seuraavan muutaman kerran ajellut. Semmoinen lammaslahma pelto. Ja minusta ne on nyt ne kevään vuonna lahmat varsin niin, niin söpöjä ihmisiä. Ihmisiin katella. Ja kun on niitä maalaispoikia, niin senkin suhteen vielä tykkään niistä karvasista pienistä. Niin tuota, ja onhan meilläkin tuo mörjää vissiin. Tuota. Ne on ne lammaslaumat siellä, ne on niin söpöjä. Niitä oli, että ne kaikki ei ollut eikin yhdessä laumassa, ne oli täällä pellolla. Niitä oli, minä nyt laskenut monta, niitä oli aina, niitä oli monta laumaa siellä. No, se herra vielä puhuu siihen kaiken lisäksi. Teillähän on kohta. Tuo se lammaslauma koulu. Annahan minä tästä luen sitten yhden pienen pätkän tästä raamatusta. No, luetaan tästä sen yhden. Minä olen se hyvä paimen. Hyvä paimen antaa henkensä lammasten eteen. Mutta paukkalainen, joka ei ole paimen ja jonka omia lampaat eivät ole, kun hän näkee suden tulevan, niin hän jättää lampaat ja pakenee, ja susi ryöstää ja hajottaa. Hän pakenee, sillä hän on palkattu eikä välitä lampaista. Minä olen se hyvä paimen, ja minä tunnen omani ja minun omani tuntevat minut. Niin kuin isä tuntee minut ja minä tunnen isän, ja minä annan henkeni lammasten edelle. Mutta tässä tuli vielä tärkeä kohta. Minulla on myös muita lampaita, jotka eivät ole tästä laumasta. Myös niitä tulee minun johdatta. Ne saavat kuulla minun ääneni. Ja on oleva yksi lauma ja yksi paimen. Ja se tuli sillä tavalla selville, että tämä Jumalan sana. Ollaanko myö yksi pieni lauma taas koolata? Onko se meitä johdettu? Ja sitten, kun niihän oli oikein hyvä olla täällä yhdessä. Ei tämä ainut lauma ole, niitä on Jeesuksella vaikka kuin monta laumaa varmasti hoidettavina ja ihan yksikkönä ihmisenäkin. Niin sitten Jeesus kun oli samalla tavalla puhuu niille opetuslapsille, niin kuin tällä sanasta sanotaan, niin sitten vielä kun oli saanut sen laumansa koolle, niin sitten sanoi, minä lähden. Tältä puuttuu vielä yksi. No toiset vähän ihmeessä, että eikö tämä nyt riittäisi, kun meitä näin monta tässä. Jeesus sanoi, että puuttuu vielä yksi. Minä lähden sitä etsiä. Että mistä sen löytyy. Ja minä nyt olen ihmetellyt sitä, että tässä meidän joukossa ihan ei tarvitse olla kuin yksi, jonka tulisi lähteä. Että ei tarvitse sen enempää laumaa olla ympärillä, että kun oma sydän olisi sellainen, että se lähti sitä yhtä heti. Että puuttuu vielä yksi. Ja varsinkin näin lopuajalla, että sä saisi vaikka yhdelle sanotuksi, että Jeesus on niin rakas, että sen kannattaa tulla. Ja meissäkin nyt sitten on niin paljon vähän erilaisia, että kun ajattelee itse, kun on niin laiska, että se ei ole mihinkään lähdekin kertomaan niin kun näkee niitä Jeesuksen omia, jotka toiselta puolen Suomea tullaan tänne meille kertomaan, että miten tärkeä se on sitten käydä ja kertomassa, että missä se yksi on. Ja jos se sattuisi vaikka kuulemaan, niin ei meidän tarvitse tietää, kunhan sitä työtä vaan teitä sitten kerrottu sitä eteenpäin. Ja sitten monta kertaa, kun meidän nämä
alkaa väsyä, että ei minusta ollut kodissa eikä minusta mihinkään. Minä olen jo vuosia ja vuosikymmeniltä tiettyä ja mennyt eteenpäin. Sitten tuli toinen kohta vielä siitä vanhassa testamentista, kun Mooses siellä vuorolla oli Aaron ja Hur. Kun Mooses oli saanut tärkein tehtävä, että saataisiin kansa viettyä kokonaan. Ja kenties meilläkin on samanlainen tehtävä, että koko Suomi ja Israelin kansa päästäisi sinne taivaaseen. Eikä se siinä kaikki, kun niitä vielä muualla. Ja väsyttää välillä rukkoilla niin, että... Mutta Aaron ja Hur huomasivat, että nyt ei Mooseksen voimat kestä siihen hommaan ennen. Että Mooseksen kun tämän... No, kuitenkin, niin nämä rupesivat kannattamaan sen käsiä, että aamuun asti. Että. Ja kiveen panivat aina sinne kyrppien alle, kun toinen alkoi uupumaan. Niin meillä on ihan samanlainen tehtävä autella toista. Että kun se alkaa uupua, niin rukouksissahan me voidaan sitä kannustaa säilyttämään se oma usko ja oma uskonsa, mikä ne on järjestetty. Ja tällä tavalla myötä lisät työttömänä ollaan. Ja sitä varten nytkin kuitenkin meidänkin aika, niin tämä ajankello näyttää ihan siltä, että miten kauan myös saa olla tähän jotkut toiset. Tässäkin autokunnossa nyt on sattuna viime viikon aikana, niin kaksi pois lähti. Ihan nuoret miehet. Niin, ja tämä sana vielä, että selittämään vaikka olisi aihettakin, niin meitä on niin monta selittäjiä tälle sanalle. Niin toivotan on vielä oikein sydämestä tervetulleeksi, että se sana tuli sieltä suusta ulos. Ja nyt, missä järjestyksessä nyt? Ja puhetta jaetaan.